pääsääntöisesti monin paikoin. Miltä lähipäivät näyttävät? No ensi yö on kyllä vielä hyvin kylmä, mutta sen jälkeen sää lämpenee ja sateita leviää huomiseksi. Viikon vaihteessa lämpenee ihan selvästi ja sateetkin vähenevät. Siellähän on oikein helteitä tulossa. Kyllä viimeistään sunnuntaina. No niin, katsotaan. Ja alkuviikolla lämpenee sitten vielä entisestään. Helteitä on siis saapumassa Kaakosta liittyen tähän matalapaineeseen, mutta ennen sitä saapuu lännestä sadealueita. Tuo ensimmäinen liikkuu huomisen aikana Suomen yli itään ja seuraava alue saapuu sitten lauantaina ja silloin sateet leviävät maan pohjoisosiin. Viime yö oli kylmä, pakkasta oli lännessä melko yleisesti ja maan pinnassa jopa Etelä-Suomessakin seitsemän astetta pakkasta. Vielä ensi yö on hyvin kylmä maan itäosissa, etelässä ja lännessäkin on hallaa, mutta sen jälkeen yöt lämpenevät. Yön aikana leviää lännestä jo sateita. Lounaistuuli voimistuu ja huomenna aamulla sataa melko yleisesti maan pohjois- ja keskiosissa. Lapissa sade tulee vielä osittain räntänä ja myös etelässä tulee sateita. Sateet liikkuvat idemmäksi päivän aikana ja Lapissa, Länsi-Lapissa sää jo poutaantuu, pilpeiten voi rakoilla. Lämpötila on kuitenkin 10 asteen alapuolella ja aivan pohjois-Lapissa voi tulla vielä vähäistä räntäsadetta. Ja päivällä on maan itäosissa vielä monin paikoin sateesta ja lämpötila jää jopa alle 10 asteen, mutta siellä missä aurinko pääsee paistamaan, lämpötila kohoaa 10 asteen yläpuolelle. Yksittäisiä sadekuureja voi tulla vielä etelässä, mutta yleiskuva on aurinkoinen ja lämpötila jopa 15 asteessa. No sateet väistyvät ja lauantaiksi leviää sitten pohjoiseen jälleen uusia sateita, mutta lauantai päivä on jo maan etelä- ja keskiosissa melko aurinkoinen ja lämpötila kohoaa jopa 20 asteeseen. Pohjoisessa on sitten sateiden myötä huomattavasti viileämpää, vaikkakin sielläkin sää lämpenee. Ja sunnuntaina on sitten Lapissa lämpötila jo 10-15 asteen välillä. Maan kaakkoisosissa päästään ehkä jo helle lukemin. Aivan etelärannikolla on viileämpää ja alkuviikolla leviää edelleen lämpimämpää helteistä ilmaamaan etelä- ja keskiosiin. Idässä, anteeksi, lännessä voi tulla jopa ukkoskuuroja. Ja tuulet voimistuvat läntisillä merialueilla.